Kapte juo pizzaa. Pistas Pandu eka sen. No, näytit. Saattaa olla nopea. Tässä on vähän huono valo. Katsotaan kuva. Saisitko tähän? Elikkä tuolla pullo sate kädessä sisältää puhdasta virtsaa. Hänen omansa. Oletko valmis Eikä saa. Oletko valmis, Walter? Se on selviä. Anta mennä siltä. Siis kaikki nyt saat. Onko sinne selviä se idoottineen? On mun mielestä aika rehtaari. Kyllä muokin vähän houkussa. Noniin. Anna mennä. Mä voin jätkiä. Noniin, snabbu katso. Oot, mitä vasen. Sulla oli vielä enemmän kuin muuta. Älä keskittyä makua. Kelaatko koloa? Anna mennä nyt vittu. Se on vittu kelliä maksiaski. Vedä samoin, mitä mä vedän. Vedän riippuu vähän. Katsotaan sitten. Ainakin maisto. Ainakin maisto. Voin mä maistaa. Noniin. Anna mennä Sassi, anna mennä. Se on kumminkin kelliä maksiaski. Ja tää röö. On. Saatte vittu. Tää menee vähän kauan. Mitä sä ajat se Armstrongin? Mitä? Painat on menemässä satelle. Sieltä juo ekan kuusta mä sanoin, että sä oot vittu kelliä maksiaski. Se oli ollut vähän enemmän. Kuvaatteko tää? Kuvaan. Kuvat tätä. Ihan yhtäkkiä vaan. Noniin se juo ekan naasen vittu. Noniin kumpi juo? Kumpi juo? Joo vittu jos sä juot mun suusta, vittu sä saat... Et saas muomaama jo se heti. Mitä mä saan momksi? Pikkuasti momsessa kaupan päällä. Jos ajat maita. Tää on kaikki videot, kuuluu meidän äänet, mitä tässä on panostanut. Siitä ei voi kiertää enää. Vittu ois Kevlis oltama. Aika hyvä. Aika hyvä. Se olisi 40 röökiä vittu puhtaana käteen ja vittu 12 lyssää. Se on 5. Anna mennä. Anna mennä. Anna mennä. Ei vittu se. Miksi sä kuventelee jo muun? Maistoissa. Niin vittu. Homo. Vittu. Jos sais nenästi, samma vetää. Joo. Okei. Annetaanko Sate pitää nenästä kiinni? Sit se vetää tosta. Ei saa. Ei saa se. Se helpottaa liikaa. Jättä vaan juo mun Santeri joi Pikkasen nenästi. tonnin kuusta. Pikkasen nenästi. Eka sekunnin ajan saat pitää nenästä kiinni. No sanotaanko tuota pois? Tarvii Sä sanot Sä saat sanoa. Saat huuta ja... No okei. Ja nyt lähtee. kaikki. Ihan joka... Vittu. Vai hää. Ennen kuin otti sormen, ne alkoi tulla vittu vaan. Kasse juuri joi noin 0,20 litraa virtsaa. Pari desiä. Pari desiä. Vittu! Tää menee muuten YouTubeen pojat.
Voi olla. Voi se Tommi tuossa.